Ankkalan jatko-osaan ja jatketaan nyt tätä Ankkalaa. Eli tässä on nyt tämä Ankkala ja tämä oli siivottu jo edellisessä jaksossa. Nyt on tän osion siivous. Tässä onkin tekemistä vähän enemmän. Noin joo. Saisin muuta kuin asetetaan teidät tohon ja aletaan sitten vähän touhuumaan. Tiedäks mistä aloittaa? Jatketaanko siitä, että työnnetään ongelmia vaan eteenpäin? Niin. Nää laudat on kyllä yksi perkele. Nyt tehdään vaan juttuja. Noin. Itse asiassa tänne. Näistä saa hyvää lautatavaraa vaikka johonkin. Käytetään näitä vähän hyödyksi joku päivä, niin mä laitan ne tänne hienon järjestykseen. Joo. Tää ylipitkä vielä. Mitäs tää saisi jäädä jonnekin seinälle? Tää on komea. Joo vittu, toihan täytyy purkaa tää toikin kokonaan. Perkele. Kokeillaan vähän swipea tätä. Noniin. Lapio. Nää on ihan huonoja tuotteita, niin näähän voi heittää vaan vittuuta. Huonon tuotteita. Siis tossa on roskis tossa pihalla. Joo, lähdetään hakemaan sitä lautaa. Putkitaan nää pois auton edestä. No, eiköhän me nyt päästä. Täälläkin on joku lauta pystyssä. No niin, portteri. Lähteekö se käymään? Voi vittu. Joo. Ei vittu tästä tuu mitään. Vittu. Vittu tehdä yhtään mitään. Vitun paskaa. Ei jumma. Vitun paska. Mene. Vitun romu, vittu. Vittu. Ei tästä tuu vittuunkaan mitään. Mikä vittu tää on?
Hyi helvetti. En mä tuu tätä. Ei vittu varmaan tehdä mitään kalaa sit.